Nyt on sopivan freesi olo puhua. Kakkakatesta. Kyllä. Nyt puhutaan siitä. Tässä on samaa viihdearvoa ja trollausarvoa kuin mustassa Mannerheimissa. Värikin on... Joo, ei. Nyt ei rasista, se on vitsejä. Niin, ylioppilaslehti ja sen kaksi naistoimittajaa menivät Turkuun ja ulostivat penkeille, siis housuunsa, ja sen jälkeen tekivät tämmöisen kokeellisen journalismin artikkelin asiasta, että miltä se tuntuu. No, tästähän oli aika paljon kaikua ja paljon keskustelua, tuli tosi nopeasti. Ja ehkä myöhässä, että se juttu oli silleen niin kuin ilmoitettu jo, että se tulee olemaan ylioppilaslehdessä. Sitten se oli ylioppilaslehdessä, sitten vasta niin kuin päivän jälkeen tuli. Muistaakseni nyt liitteessä oli jo ennen kuin se oli ylioppilaslehdessä. Joo, taisi olla näin. Koska ylioppilaslehti mun mielestä tuli sen jälkeisenä päivänä kotiin. Joo, ja... Taaskin tää niinku reaktio yleisesti asiasta, niin mitä mä nyt sanois? Siis tän takia mä arvostan näitä tempauksia, koska se voi kyllä olla internet, se voi olla internet. Mä en ole ihan varma. Mut siis silleen niinku, että ihmiset oli silleen, mä kyllä muistan noin naamat, onnea työhaastatteluun, koskaan saa töitä ja epäonnistunut ihminen ja mitä helvettiä, moraali rappeutuu ja kaikki kuolee ja tätä se nykinuoris aina tekee ja Niin kauan kun meillä on tämmöisiä reaktioita, niin nämä asiat ovat hyviä. Ja jokuhan taas tuo tänne, että mitä vitun hienoa performanssi se joku paskoo housuun. No mä sanoisin, että nyt taas tää, mikä keskustelu lähti liikkeelle, julkisen sanan neuvoston puheenjohtaja kommentoi tätä ja sanoi, että nykyään journalismin taso on rappiolla, niin se onkin, mutta siis julkisen sanan neuvoston puheenjohtaja kommentoi tätä, niin HSN uutispäällikkö kommentoi asiaa, Sasko Saarikoski kommentoi asiaa, Ylen taustapeilissä käsiteltiin asiaa. ISN luetuimmat jutut ovat kaikki liittyen tähän. Ja sit se uutisoi aika mielenkiintoisella tavalla asiasta ja niin edespäin. Kyllä tää oli taas vaihteeksi toivottua. Joo. Mutta tässä vaan just tulee se, että niinku, mikä meillä on niin selkeästi yhteiskunnan rakentamaa toiveikkuutta. Tää kamera on vähän alhaalla. Sori siitä. Noin, nyt näet vähän enemmän rumaa itseäni. Niin, mikä on sitten taas tätä yhteiskunnan rakentamaa juttua? Aivan, mutta nyt mä taidan olla väärinpäin. Joo. Sori taas. Joo. Niin, mikä on tätä yhteiskunnan rakentamaa juttua ja mikä on sitten sitä itse sitä asiaa? Koska siis sehän on mielenkiintoista, kuin mielivaltaista monet kulttuurilliset asiat voi olla. Esimerkiksi ranteet on helvetin seksikkäitä jossakin päin maailmaa. Siis verrattavasti tisseihin ja muuhun. Ja meillä ei taida olla. Nämä on niin helppo rakentaa ihmisiin sisälle, niin sillä tavalla, että ne on niin suurin piirtein totuuksia. Ja tästähän mulle tuli mieleen, että... Mitä tulee ulostamiseen ja muuhun vessakäymiseen, niin tää oli paljon avoimempaa aiemmin. Tosi avointa. Ei sit oikein edes kauaa, puhutaan tyyliin meidän isovanhempien isovanhemmista. Okei, siis tää historiallinen kehitys on myös jännää, koska se niinku menee sykleissä, niinku avoimuuden taantuneisuuden sykleissä. Eli seksuaalisuushan oli jossain vaiheessa tosi tosi paljon avoimempaa kuin nykyään, tänä päivänä. Et niinku, wow. Mut joo,
Sitten sekin, että ihmiset suuttuu tästä niin paljon, on vähän silleen. Koska mitä niin kuin suoria haitallisia seuraamuksia tästä on? Johtaako tämä boomiin, jos ihmiset paskuvat housuunsa? Ei varmaan. Kuinka niin kuin tämä näyttää meidän tällaisen kukkahattutäti moralistisen asenteen, että me halutaan painostaa muita ihmisiä tekemään niin kuin me vaan halutaan tekemään, koska meille on opetettu kulttuurin kautta. Ja nyt taas toki, tämä ei tarkoita, että kiistäisi tämmöisen sosiaalisen ulottuvuuden kokonaan. Eli sillä tavalla, että joo, ei ole mitään sukusuhteita, rutsataan sukuun. No okei, niin silloin kyllä tämä on ihan niin kuin oikeita biologisia syitä. Mutta joo, sillä niin kuin, että joo, ei tässä mitään, oksensi just tuohon pöydälle ja nuoleskelin sitä ja räkämoistut. No mä tiedän, että en mä kai siis niin kuin näe tässäkään, että toki nyt jos se pointtihan tietenkään ei ole se, että tapahtuiko vai eikö tapahtu. Toki mun mielestä hienompaa, jos oikeasti tapahtu, mutta ihan niin kuin tää mun mielestä voi vaan laskea, että onko se materiaaliseksi haitaksi. Eli jos mä nyt oksan ainakin penkille, niin mä nyt maksan sen penkin pesukustannukset ynnä muuta. Mutta sanoisin vaan, että kiittäkää itseänne. Te, jotka suututte tästä aiheesta ja laitatte paljon vihaisia kommentteja. Te on se syy, miksi näitä asioita tehdään. Ja jos sä haluaisit oikeasti vaikuttaa asiaan, niin älä reagoi siihen. Koska ihmiset keskustelee monia päiviä siitä, että miksi tähän ei pidä reagoida, on vähän ironista. Hieman. Mutta Musta Mannerheimikin, niin sehän oli aika tietoista toimintaa, jossa tehtiin vähän samalla tyylillä. Koska eihän se alkuperäinen juttu, niin ei se ollut mitenkään niin vakava kuin mitä siinä mainostuksessa annettiin ymmärtää ihan eri tavalla se koko asia. Ihmiset ei välttämättä olisi suuttunut niin paljon asiasta, mutta sekin niin kuin, että jos nyt tehdään näin, niin siis oikeasti siis se, koska se seurasi ihmisten keskustelua, niin tumma ihon väri on loukkaus jotain henkilöä kohtaan. Tumma ihon väri on loukkaus jotain henkilöä kohtaan. Siis tää on niinku se, mihin se oikeasti kulminoitu. Ja sieltä paistoi esille ihan selkeä rasismi. Ei se oo mitään niinku, että tästä oli aika hyvää vitsiäkin Ylen Draamatonta esiintää Kekkonen ynnä muuta. Mutta se sieltä paistoi ihan selkeästi läpi. Ei edes puhuttu oikeastaan, joskus puhuttiin myös, että se on joku afrikkalainen. Mutta ihan selkeästi paistoi läpi se, että se on se tumma iho. Ihan hyvin oltaisiin voitettu, että eteläafrikkalainen valkoihoinen. Se olisi itse asiassa mielenkiintoista, koska silloinkin varmaan ei olisi ollut mitään ongelmaa. Ja sitten tällainen niinku. Sitten oli tämä, no esimerkiksi se ballerina Mannerheim. Mä ainakin mietin, että niinku. Kun sehän ei ole siis totta, että Mannerheim oli homo. Jos mä esitän, että se, ja siis ei se siis ole mikään suora viittaus, se oli ballerina asu, se siis sanottu, että se on homo. Niin sitten niin kuin kaikki sekoo asiassa. Ehkä meillä on joku tämmönen tosi turha närkästymisen kulttuuri. Niin on kyllä kaikkialla muuallakin. Tämä on jotenkin mun mielestä huvittavaa. Me suututaan enemmän vaikka siitä, että mitä Ylen Draamatuotanto esentää Mannerheimin tummaihoisena, kun me suututaan siitä, että lapsia hakataan jossain puolen päin maailmaa tai on köyhyyttä, nälkää ynnä muuta. Me suututaan samalla tasolla tai enemmänkin asiasta, joka on mun mielestä aika. Mitä mä nyt sanoisin? Joo. No, mä toivon, että näitä tapauksia tulee lisää, koska meillä selkeästi vieläkin on kasvettava ihmisenä. Ja itse koen, että näiden tempausten jälkipuinti aina osoittaa sen todellisen teon arvon ja sen, että oliko se tarpeellinen. Ja nyt toistan taas, eli nyt kun on seurannut keskustelua, niin selkeästi oli tarpeellinen. Plus meillä oli hirveä kasa hauskaa puujalkavitsejä, mutta en nyt tässä viljele niitä enempää. Voitte Twitteriin mennä ja laittaa hashtagiksi kakkageit, niin siellä on huima määrä muun muassa
Enbuskelta ja Arman Alizardilta, vaikka se piti sanoa aika tylsä vitsin, Two Girls One Bus, joka on kuulunut jo nyt. Ja on sieltä, yes.